No niin, morjes. Mä nyt avaan tän paketin tästä nopeasti, niin katsotaan mitä sisältö löytyy. Niin. Nyt ollaan kiristetty tanko. Voitais aloittaa se scooter check. Hetkinen muuten. Ei voidakaan vielä. Scooter check, eli tässä on Odin baarendit, Odin käsikripit, pehmeät on. Sitten Urban Artin G-Day rasta terästanko 3 asteen backsweepillä. Sitten Urban Artin Trail dekki, Reconin SCS, Unfairin headsetti. Sitten mikäs forkki tää oli? Tää oli toi... Oliks tää Urban Artin Split forkki? Sitten Ethikin renkaat, mallia en muista. Sitten Dissun dekkigrippi. Ja sitten Urban Artin flexijarru. Tässä tää olisi tää koko skuutti. Juu. See Katie, just 19. She was headed off to college to follow a dream. Didn't really have friends, never played.